Moikka vaan kaikki! Yli 120 tilaaja siellä! En mä usko, että puoletkaan teistä kattoo tän videon, mutta... No joo. Tässä vlog-videossa mä siis mietin, että minkä takia mä ostan Pokemon-kortteja ja mitä hyviä ja huonoja puolia siitä on. Ja sitten lopussa mä kerron teille vähän ilmoituksia näistä tulevista Pokemon-korttien avausvideoista. Ja sitten jotain siihen giveaway-videoon liittyen. Mutta kuitenkin kun miettii sitä, että mullahan on se ongelma, että yleensä kun mä saan rahaa, niin mä haluan tuhlata sen melkein heti. Että kun mulla tossa just eilen oli niin kun sukulaissyntterit ja mä sain vähän rahaa, niin kappas vaan vuorokausi eteenpäin ja... Sekä... Mutta tämä en ihan heitä. Ja lisää on tulossa. Joo. Eka, tässä on se juttu, että joku väittää, että raha ei tuo onnea, mutta kyllä se tuo, kun sä ostat jotain, se on mukava. Ja sitten kun nämä Pokemon-kortit voi tälleen avata, niin se tuo onnea. Nämä Pokemon-kortit on siitä kivoja keräilykortteja, että ne voi avata vielä netissä. Siitä tulee vielä vähän onnea, että... Joo, mutta tietenkin siinä on se, että joku sanoo silleen, koska siinähän on välillä se jälkikatumus joillakin. Mulla esimerkiksi välillä tulee sellaista, että ehkä ei ihan tota olisi tarvinnut ostaa, että jos olisin säästänyt, niin olisin kirpparilta saanut 10 kertaa enemmän, mutta no, sinne meni rahat. Että kun miettii, että mä voisin ostaa jotain muutakin. Et mä näillä Pokemon-kortilla pääsen arkea pakoon, koska arki on yleensä aika masentavaa, että ja sitten kun mä ostan tällä teidän laatikon, no en mä yleensä näin iso osta, mutta voin ostaa vaikka joku 2 boosteria, ja, eli niitä pikkupaketteja, ja sitten avata, tai vaikka vaan yhdenkin, ja katsoa, että mitä sieltä tulee, ja sieltä tulee mukava olo, että on jotain muutakin kuin pelkkiä niitä läksyjä siinä päivänä, että se on vähän niinku toinen maailma, ne Pokemon-kortit. Mä välillä otan mun ton kansio, missä on noin parhaimmat kortit, ja vaan selailen sitä ja kattelen, että joo. Koska mulla on tämmönen visio, että jos sulla ei oo tällaista jotain fantasiamaailmaa, mihin sä välillä pakenet arkea, niin se voi alkaa pikkuhiljaa masentaa, ja se voi saada sut käyttää just näitä päihteitä tai... tekemään jotain rikollisuutta. Tää pitää mut hyvin iloisena. Monet varmaan tietää, että mä oon hyvin iloinen kaveri. Yksi juttuhan on se, että kun mä saan tehtyä niistä videoita, jota joku kattookin. Silloin kun mä tein sen joku Yugi-avausvideo, niin ei sitä oikein kukaan kattonut. Et nää on ehkä siksi, kun nää on ehkä vähän suositumpia nää kortit. Mut jos miettii joku Magic the Gathering, joka on sitten vielä suositumpi, että miksi mä sitä niitä ostaa. Se peli on masentava, se on se pääsyy. Ja ne kortit ei ole niin kivoja. Nää Pokemon-kortit, kun näistä on nää Pokemonit, niin ne on tavallaan niinku hauskoja ne hahmot. Että ne niinku tietää jo ennestään. Et se on niinku sillä tavalla kivaa. Ja mä tykkään tosi paljon tästä korttipelistä. Mä en oo niinku missään kilpapelaamisesta, mä en ymmärrä siitä. Mun mielestä nää niinku korttipelit on, niillä niinku pidetään hauskaa ja silleen, että niinku saa aikaa kulumaan mukavasti. Että ne ei oo tarkoitettu sitä, että mennään jonnekin turnaukseen ja yritetään voittaa jotain palkintosummia tai jotain. Silleen, että nyt mä oon sanonut aika paljon näitä hyviä puolia, sitten huonoja puolia voitais nyt alkaa sanelemaan, että tietenkin on se, että mulla menee näihin ihan törkeästi rahaa, kun se pikku paketti, ne maksaa minimissään yleensä ainakin 4,50. Että jos sä jostain Sivasta meet ostaa, niin se on jotain 5,90 tai jotain siihen suuntaan, tai se on 5,95, en ihan tarkkaan muista. Ja sitten se on yleensä näissä tavallisissa marketeissa sillä hinnalla. Että joo, ei nää mitään halpoja oo.
Mä en hirveästi tykkää niiden pakkojen avauksesta, koska niissä yleensä tulee, niin saa ne samat kortit, ei mitään yllätystä. Mä enemmän tykkään niistä boosterien avauksesta. Ne on aina kaikissa tinissä ja bokseissa, ne on se pääsy, ne boosterit. Nyt tuli kyllä vielä yksi huono puoli mieleen, että minkä takia ehkä niitä ei ole niin Jari viisasta ostaa hirveitä määriä. Se on se, että kun mä nyt just huomasin, että semmonen on, että tulee vuosittain nämä mestaruuspakat. Eli siinä on niinku sen niinku maailmanmestaruusturnauksessa niiden parhaimpien pakat kopioituna. Ja ne maksaa vaan 14 €, että joo, että mä oon... Voin ostaa jollain parilla sadalla, yritän saada hyviä kortteja, saa jotain muutamia, ja sitten voi vaan 14 € ostaa niin kuin parhaan pakan, ja siinä on kaikki täydelliset strategiat ja muut. Että tietenkin voi niitä omiakin kehittää, että se on kivointa, mutta silti, että sitä toi muuttaa vähän negatiiviseksi. Mä ajattelin jo, että en mä tiedä, tämä tuntuu typerältä, ehkä mä lopetan tämän kerran, mutta mä ajattelin, että anteeksi, tuli röyhtäystä. Siellä on varmaan paljon katsoja, jotka haluaa kuitenkin katsoa tätä sarjaa, että voimme tätä jatkaa. Ja on tämä ihan mukavaa, että kyllähän tämä tuo mulle onnea silleen, että mä voin käyttää mun kaverin kanssa tähän aikaa niin kuin yhteisenä harrastuksena ja tälleen. Niin se tuo sen verran kuitenkin iloa, että voimme sitä jatkaa, mutta mä en nyt enää niin kuin jatka sitä niin kuin joulukuun jälkeen enää yhtään niin kuin että sitä tulee yhtä paljon. Mä vaan nyt on halunnut saada vähän niitä enemmän niitä videoita, että siellä olisi jotain Pokemon-korttivideoita katsottavana, että ne varmaan nyt joulukuun jälkeen tulee, että yksi kuussa, tai sitten ei yhtään. Luultavasti mä teen silleen yhden kuussa, tai jos en mä jaksa, niin sitten ei tuu, että joo, eli vähentyy tälleen. No ei mulla nyt enempää sanottavaa tähän heti tule, niin mennään näihin Pokemon-avausvideoihin, tai ylipäätään Pokemon-kortteihin liittyviin ilmoituksiin. Että ekana joo. Mä en löytänyt näitä 2015, eli tämän vuoden näitä maailmanmestaruuspakkoja. Mä yritin etsiä, että mitä kortteja niissä tulee netistä. Ja mä en löytänyt niinku mistään. Ainakaan kun mä tuossa 2 päivää sitten katon. En tiedä voiko nyt olla, mutta pian ainakin on, koska mä aion avata ainakin nämä 3. Kun mä tänään kävin, niin siellä oli vaan nämä 3 jäljellä. Että nää tuun avaamaan luultavasti jo tällä viikolla, niin että nyt näette näitäkin. Ja mä en ole vielä mitään muita pakkavideoita tehnyt. Nää on oikeasti hyviä pakkoja, että jos haluat päästä nopeasti silleen, että voit vähän pelaillakin, niin kannattaa joku tämmönen ostaa. Mun lemppari on varmaan tää, missä on tää Keldeo, tää pakka. Ainakin näistä 3, mitä mä oon tälle nopeasti kattonut. Joo. Että ne on tulossa. Sitten lisäksi mä ostin, mulla oli pyydetty, tai niin ehdotettu, että kun mä sanoin, että mä voisin avata joku isomman paketin, että se Huupa tai Pikachu Legendary Collection boxi, niitä kyllä oli, en mä muista kokonaan, mutta niitä oli ehdotettu. Mä ajattelin, että ne vois olla ihan kivoja, mutta mä ajattelin, että mä haluan jotain, ehkä mä haluan vielä vähän isompaa. Että mun äiti sanoi, että se ei kyllä yhtään suosu siihen, että mä ostan joku boosteriboksi. Mä mietin, että mitä. Ei se ehkä ole niin kiva, koska mä haluan jotain muuta kuin nää boostereita, niin tässä olisi siis tämä Mega Swampert X. Ja sitten nyt mennään varmaan siihen kiinnostavimpaan asiaan, eli joo, mä en saanut viime viikonloppuna tehtyä sitä musiikkivideoa, koska mä en vitsi saa mitään hyvää aihetta. Se on... Koska kyllähän niitä aiheita löytyy, mutta silleen, missä saa silleen helposti paljon saa paljon sanottavaa, niin semmoista on vähän vaikea löytää, että joo, eli on se giveaway tulossa. Mä ajattelin, että kun mä sanoin, että yli 50, niin mä ajattelin, että mä voisin avata ne Power Beyonds, vai mikä just nää Latioseks, Huupaeks ja Reikaisaeks nää tinit, niin sanoinko mä niin... Mä ajattelin, että mä voisin ne lahjoittaa. Tää on siis niinku joululahjoina, mutta tää ei oo vielä täysin varma, että saaks mitä tehtyä, koska mun äiti voi kokonaan jyrätä tän idean ja sanoa, että sä et niitä saa antaa pois. Niin siinä tapauksessa mä vaan avaan täällä varmaan toiset selatteet, että joo. Että ja joku miettii, että en mä oon sitä Reikaisaa vielä avannut ja mä lupasin sen joulukuuksi, niin sen ja sitten ne 3 giveawayta varten tarvittavat tinit, niin mä, anteeksi tuli röyhtäys, niin mä tänään kävin tilaamassa ne, että ne
luultavasti tulee niinku täksi viikoksi, tai jos ei, niin ne tulee seuraavaksi viikoksi. Että muistakaa, että tää ei ole vielä ihan varmaa tää giveaway, koska niin kuin mä sanoin, mun äiti voi vielä jyrätä tän idean täysin. Että ei missään nimessä. Joo, eikä se voi olla, ettei ole resursseja siihen jollain tavalla. Joo. Että moi. Mitä? Oliks liian tylsä lopetus? No. Oliko? No anteeksi sitten vaan, mutta no. Mä lähden nytte.